Ahvenanmaan korkeimmat kohdat kohosivat merestä nykyisten Suomen ja Ruotsin välille noin 10 000 vuotta sitten. Vuosituhansien kuluessa luonto on muovannut maisemasta yli 6700 saaren kokonaisuuden. Noin 60 saaressa on ympärivuotista asutusta. Ahvenanmaalla on noin 30 000 asukasta. Sen ainoassa kaupungissa, Maarianhaminassa, on noin 11 000 asukasta. Ahvenanmaan väestön yrittäjähenkisyyden ansiosta myös maaseudulla ja saaristossa on elinvoimaisia yhdyskuntia. Väestön määrä kasvaa muuttoliikkeen ansiosta. Useampi kuin joka kolmas on syntynyt Ahvenanmaan ulkopuolella. Asukkaat ovat yli 100 maasta ja puhuvat yli 60 kieltä. Ahvenanmaalla on aina puhuttu ruotsia, joka on sen ainut virallinen kieli. Melkein 90% väestöstä puhuu äidinkielenään ruotsia. Suomen kielen opiskelu on vapaaehtoista. Ahvenanmaalla on itsehallinto. Se on demilitarisoitu yksikielinen maakunta. Itsehallinto takaa Ahvenanmaalle oikeuden lakien säätämisen niillä alueilla, jotka on määritelty itsehallintolaissa. Koska maakunnalla on lakeja säätävä elin, Ahvenanmaan maakäräjät sekä oma hallitus, Ahvenanmaan maakuntahallitus, on sen asema lähellä itsenäisen valtion asemaa. Ahvenanmaalla on esimerkiksi oma lippu, omat postimerkit ja autojen rekisterikilvet sekä AX-pääte internetissä. Maakuntahallitus pyrkii aktiivisesti siihen, että Ahvenanmaa olisi talous-, sosiaali- ja ympäristöasioissa kestävän kehityksen yhteiskunta, jossa vallitsee tasa-arvo, tasavertaisuus ja saavutettavuus. Ahvenanmaan maakuntapäivät, joista vuonna 1993 tuli Ahvenanmaan maakäräjät, kokoontui ensimmäistä kertaa 9. päivä kesäkuuta vuonna 1922. Tästä syystä itsehallintopäivää juhlitaan 9. päivä kesäkuuta. Se on virallinen liputuspäivä ja yleinen vapaapäivä kaikille julkisen hallinnon työntekijöille. Ahvenanmaan pannukakku on suosittu ympäri vuoden, mutta sopii erityisen hyvin juhlistamaan itsehallintopäivää. Paikallisia raaka-aineita ja perinteisiä ruoan valmistusmenetelmiä arvostetaan Ahvenanmaalla. Maakunnassa on oma teurastamo sekä meijeri, joka jalostaa paikallisten maitotilojen maitotuotteita. Paikalliset olutpanimot tekevät olutta käsityönä. Ahvenanmaalla on lukuisia ravintoloita, kahviloita ja tilamyymälöitä, jotka tarjoavat omia tuotteita ja jalosteita. Ahvenanmaa oli 600 vuoden ajan yhdessä Suomen kanssa osa Ruotsin valtakuntaa. Vuosien 1808 ja 1809 välisessä sodassa Ruotsi menetti valtakuntansa itäisen osan Venäjälle. Suomesta ja Ahvenanmaasta tuli yli 100 vuodeksi osa Venäjän keisarikuntaa, aina Suomen itsenäistymiseen asti vuonna 1917. Suomen itsenäistymisen yhteydessä ahvenanmaalaiset esittivät Ruotsin kuninkaalle ja hallitukselle vaatimuksen Ahvenanmaan liittämisestä uudelleen Ruotsiin. Mutta Suomi ei ollut halukas myöntämään ahvenanmaalaisten vaatimuksen. Sen sijaan maakunnalle haluttiin antaa itsehallinto. Ja vuonna 1920 Suomen hallitus hyväksyi Ahvenanmaan ensimmäisen itsehallintolain. Ahvenanmaalaiset puolestaan eivät hyväksyneet itsehallintolakia ja kysymys vietiin Kansainliiton käsittelyyn. Siellä päätettiin vuonna 1921, että Ahvenanmaa kuului Suomeen. Suomi sitoutui vuoden 1920 ehdotuksen mukaisesti turvaamaan ahvenanmaalaisille ruotsin kielen, kulttuurin ja paikalliset ruotsinkieliset perinteet sekä itsehallinnon.
Kun Ahvenanmaa vuonna 1809 liitettiin Venäjän keisarikuntaan, alettiin suunnitella ja rakentaa suurta linnoitusta Bumarsundiin, Ahvenanmaan pääsaaren itäosaan. Krimin sodassa linnoituksen valloittivat hyökkäyksessä Ranska ja Englanti. Sotaa seuranneessa vuoden 1856 Pariisin rauhan sopimuksessa Ahvenanmaa demilitarisoitiin yksipuolisesti Venäjän vaatimuksesta. Myös Kansainliitto päätti vuonna 1921, että Ahvenanmaan tuli olla demilitarisoitu ja puolueeton. Tämä merkitsi sitä, että maakuntaa ei saa linnoittaa ja se on pidettävä sotatoimien ulkopuolella. Ahvenanmaata kutsutaan rauhan saariksi, Fredensöar. Maakunta on herättänyt laajaa kiinnostusta eri maiden poliitikoissa, tutkijoissa ja lehdistössä vähemmistön aseman onnistuneessa ratkaisussa. Itsehallinto antaa lakia säätävälle elimelle Ahvenanmaan maakuntapäiville oikeuden säätää maakuntalakeja niillä alueilla, jotka on määritelty Ahvenanmaan itsehallintolaissa. Maakuntapäivillä on 30 edustajaa ja yleiset vaalit pidetään joka neljäs vuosi. Maakuntapäivät nimittää Ahvenanmaan maakuntahallituksen, joka valmistelee ja käyttää ylintä toimeenpanovaltaa itsehallinnon piiriin kuuluvissa asioissa. Ahvenanmaalla on lainsäädäntövalta, terveys- ja sairaanhoitoa, ympäristöä, sosiaalihuoltoa, opetusta, kulttuuria, sisäistä infrastruktuuria, postia, radiota ja TV:tä koskevissa asioissa sekä elinkeinoelämän ja kuntahallinnon kehittämisessä. Ahvenanmaan maakuntahallitus hallinnoi kaikkia niitä alueita, jotka itsehallintolain mukaan kuuluvat maakunnan lainsäädäntö valtuuksien piiriin. Maakuntahallituksen apuna on hallinto, jossa on 6 osastoa sekä joukko erillisiä viranomaisia. Itsehallinto perustuu kielen suojeluun ja sen tarkoitus on turvata ruotsin kielen asema Ahvenanmaalla osana muuten suurelta osin yksikielistä Suomea. Äänioikeuden ja vaalikelpoisuuden saa kotipaikkaoikeuden myötä. Kotipaikkaoikeus on eräänlainen Ahvenanmaan kansalaisuus. Sen saavat automaattisesti ne Ahvenanmaalla syntyneet, joiden jommalla kummalla vanhemmista on kotipaikkaoikeus. Sitä voi myös hakea Ahvenanmaan maakuntahallitukselta, jos on Suomen kansalainen ja asunut Ahvenanmaalla vähintään 5 vuotta. Itsehallintoalueena Ahvenanmaan asema on erityinen sekä Suomessa että Pohjolassa, mutta myös Euroopan unionissa. Ahvenanmaa on kansainvälisten sopimusten nojalla demilitarisoitu ja neutralisoitu puolueeton. Siksi maakuntaa ei saa linnoittaa tai käyttää sotilaallisiin tarkoituksiin. Puolueettomuus, neutralisointi merkitsee sitä, että Ahvenanmaa on pidettävä sotatoimien ulkopuolella. Itsehallinnon myötä ahvenanmaalaisilla on oikeus säätää lakeja ja hallinnoida niitä alueita, jotka määritellään itsehallintolaissa. Niillä alueilla, joihin maakunnalla ei ole lainsäädäntövaltaa, ovat voimassa Suomen lait. Näitä ovat esimerkiksi ulkoasiainhallinto, tuomioistuimet, tullitoiminta ja valtion verotus. Joillakin lainsäädäntöalueilla Suomi ja Ahvenanmaa jakavat päätösvallan. Ahvenanmaan ja Suomen väliset hyvät suhteet ovat edellytys menestyksekkäälle itsehallinnolle ja sen kehittämiselle. Tässä tehtävässä Ahvenanmaata auttaa maaherra sekä sen oma kansanedustaja, joka on yksi Suomen 200 kansanedustajasta. Maaherran virkanimike on käytössä enää ainoastaan Ahvenanmaalla. Maaherra on valtiovallan ylin edustaja itsehallintoalueella ja vastaa
14 valtiollisen toiminnon sujuvuudesta. Maakunnan oikeus päättää sisäisistä asioistaan määritellään Ahvenanmaan itsehallintolaissa. Itsehallintolakia koskevat muutokset ovat mahdollisia ainoastaan, jos sekä Suomen eduskunta että Ahvenanmaa maakuntapäivät hyväksyvät ne. Muutokset Ahvenanmaan ja muun Suomen väliseen vallanjakoon vaativat kummankin osapuolen hyväksynnän. Ahvenanmaan ja Ruotsin hallituksen väliset suhteet ovat myös hyvät. Ne sisältävät muun muassa säännöllisiä kokouksia yhteisistä kysymyksistä. Monet ahvenanmaalaiset opiskelevat ruotsalaisissa yliopistoissa ja korkeakouluissa, ja Ruotsi on tärkeä markkina-alue monelle ahvenanmaalaiselle yritykselle. Myös suhteet muihin Pohjoismaihin ovat maakunnalle tärkeitä. Ahvenanmaan maakuntahallitus ja maakuntapäivät osallistuvat Pohjoismaisen ministerineuvoston ja Pohjoismaiden neuvoston viralliseen yhteistyöhön. Suomen liityttyä Euroopan unioniin vuonna 1995 on myös Ahvenanmaa sen jäsen. Ahvenanmaan suhteesta EU:n säännöstöön on säädetty erityisessä pöytäkirjassa. Sen mukaan Ahvenanmaalla on EU:ssa erityisasema, jonka myötä Ahvenanmaa on esimerkiksi EU:n verounionin ulkopuolella. Ahvenanmaalla ovat voimassa myös erityissäännöt koskien kiinteän omaisuuden omistamista ja elinkeinon harjoittamista. Tämä poikkeus EU-lakien soveltamisessa tekee Ahvenanmaasta ainutlaatuisen muihin jäsenmaihin verrattuna. Poikkeuksella on suuri merkitys Ahvenanmaan yhteiskunnan selviytymiselle ja kehittämiselle. Erityisaseman ansiosta on ollut mahdollista jatkaa verovapaiden tuotteiden myyntiä Ahvenanmaalle ja Ahvenanmaalta suuntautuvassa laiva- ja lentoliikenteessä. Tämä on ratkaisevan tärkeää maakunnan rahti- ja matkustajaliikenteen turvaamiseksi. Merenkulku on vaikuttanut voimakkaasti sekä Ahvenanmaan väestöön että sen talouteen. Jo 1800-luvulla talonpojat alkoivat rakentaa omia veneitä ja purjealuksia käydäkseen kauppaa ympäröivien alueiden kanssa. Vuosien mittaan veneiden koko kasvoi ja kauppamatkat pitenivät. Niinpä 1900-luvun alussa menestyksekkäät ahvenanmaalaiset laivan varustajat tekivät vaikutuksen maailmanluokan purjelaivastoineen. Tänään Ahvenanmaa on solmukohta Suomen, Ruotsin ja Viron välisessä kaupassa. Liikenne on vilkasta Ahvenanmaan satamissa ympäri vuoden ja vuorokauden. Merenkulku on edelleen Ahvenanmaan tärkein elinkeino, ja tuhannet ahvenanmaalaiset saavat toimeentulonsa siitä tai siihen liittyvistä elinkeinoista. Matkustajalaivaliikenne on edellytys Ahvenanmaan matkailuelinkeinolle. Laivaliikenne luo monia työpaikkoja sekä maalla että merellä. Se on myös tärkeää tavaroiden kuljetuksen ja ahvenanmaalaisten edullisen liikkuvuuden kannalta. EU-jäsenyyden myötä Ahvenanmaa sai poikkeusluvan säilyttää verovapaan myynnin maakuntaan liikennöivällä lento- ja laivaliikenteellä. Se on edellytys edullisten kuljetusten varmistamiselle maakuntaan. Hyvät kuljetusyhteydet ovat saaneet monet yritykset pysymään Ahvenanmaalla ja houkutellut myös uusia yrityksiä maakuntaan. 30 000 asukasta kohti on noin 3000 yritystä, joista osa on suuryrityksiä Ahvenanmaan mittakaavassa. Näitä ovat esimerkiksi varustamot, pankit, vakuutusyhtiöt, ravintolat, hotellit ja teollisuustuotantoyritykset. Suurin osa yrityksistä on kuitenkin pieniä. Monet yhden henkilön yrityksiä, usein maanviljelyn, käsityön ja palveluiden parissa. Merenkulku- ja vientiyritykset ovat Ahvenanmaan talouden moottoreita. Ahvenanmaan teollisuustuotanto on suhteellisen vähäistä, mutta tärkeää viennin kannalta.
teollisuudesta esimerkkejä ovat muun muassa kansainvälinen huipputeknologinen muovituotanto, tietotekniikkayritykset ja puun työstö. Tärkeä teollisuuden ala on maatalous ja kalatuotteiden jalostus. Kattavan yrityskirjon ansiosta Ahvenanmaan työpaikkatarjonta on laajaa. Melkein kolmas osa ahvenanmaalaisista työskentelee kuntasektorilla tai maakuntahallituksen palveluksessa, esimerkiksi päiväkodeissa ja kouluissa, poliisilaitoksella tai terveydenhoidon parissa. Julkinen talous perustuu verotuloihin, tulleihin ja maksuihin, jotka valtio perii kuten koko maassa. Ahvenanmaa saa sitten takaisin osan valtion perimistä maksuista ja veroista. Tämä jokavuotinen määräraha vastaa noin 0,45% Suomen valtion verotuloista. Jos Ahvenanmaalta kerätyt verot ovat vähintään 0,5% koko maan veroista, saa Ahvenanmaa ylimenevän osuuden verohyvityksenä. Ahvenanmaan maakuntahallitus saa päättää vapaasti määrärahan käytöstä maakunnan budjetissa. Koulutus on yksi osa-alue, jolla Ahvenanmaalla itsehallintolain nojalla on lainsäädäntöoikeus. Ahvenanmaalaiseen koulutusjärjestelmään kuuluvat peruskoulu, toisen asteen koulutus ja kansanopistokoulutus. Ahvenanmaalla on myös joidenkin alojen ammattikorkeakoulutusta, kuten merenkulku, hoitoala ja tietotekniikka. Maakunnassa on toisin sanoen paljon Ahvenanmaan työmarkkinoiden tarpeisiin vastaavaa opiskelutarjontaa. Monet nuoret opiskelevat korkeakouluissa ja yliopistoissa naapurimaissa, erityisesti Ruotsissa, usein palatakseen takaisin Ahvenanmaalle. Ahvenanmaan kulttuuri kukoistaa ja aktiivisia yhdistyksiä ja luovien alojen kulttuuritoimijoita on paljon. Joka vuosi järjestetään satoja tapahtumia, kuten näyttelyitä, festivaaleja, teatteriesityksiä ja markkinoita. Pienistä intiimeistä tapahtumista suuriin kansanjuhliin. Maakunnassa on paljon kiinnostavia vierailukohteita, jotka kertovat seudun historiasta. Boomer Syndin linnoitus oli aikoinaan kaikkein mahtavin rakennushanke. Linnoituksen rakensi Venäjän hallinto sen jälkeen, kun Ahvenanmaasta vuoden 1809 rauhan jälkeen tuli Venäjän imperiumin läntinen raja-alue. Linnoitus ei kuitenkaan koskaan valmistunut ja vuonna 1854 Krimin sodan taisteluissa se pommitettiin mereltä käsin maan tasalle. Kastelholman linna on Ahvenanmaan ainut keskiaikainen linnoitus, jonka rakentaminen puolustuslinnoitukseksi aloitettiin 1300-luvulla. Säilyneet linnan rauniot kertovat Ahvenanmaan historian monista jännittävistä vaiheista. Kastelholman linnassa asuivat sekä Kustaa Vaasa että Juhana Herttua. Täällä olivat vankeudessa myös Erik 14 ja hänen vaimonsa Kaarin Månsdotter. Ahvenanmaan kulttuurihistoriallinen museo kertoo Ahvenanmaan historiasta, lähtien ensimmäisistä karuihin olosuhteisiin tulleista hylkeen pyytäjistä ja päätyen tämän päivän globaaliin monikulttuuriseen yhteiskuntaan. Ahvenanmaan merenkulkumuseo säilyttää ja välittää ahvenanmaalaisten merenkulkuun liittyvää kulttuuriperintöä. Museon yhteydessä on nähtävillä purjelaiva Pommern, maailman ainut alkuperäisessä kunnossa säilynyt nelimastoinen rahtipurjelaiva. Maakunnassa on paljon mahdollisuuksia aktiiviseen vapaa-ajan viettoon. Monet harrastavat jalkapalloa sekä aktiivisina pelaajina että yleisönä. Ahvenanmaa voi ylpeillä kahdella liigajoukkueella. Sekä miesten että naisten joukkue pelaa Suomen korkeimmissa sarjoissa. Muita esimerkkejä laajasta liikuntatarjonnasta ovat purjehdus, voimistelu
ratsastus ja jääkiekko. Maakunnassa on useita golfkenttiä ja korkealuokkaisia uimahalleja sekä ravirata. Ahvenanmaa on sekä asukkaille että vierailijoille helposti lähestyttävä. Sinne on hyvät kulkuyhteydet, sen historia on kaikkien ulottuvilla ja päätösten teko nopeaa. Se on ennen kaikkea ihmisläheinen.